Meillä on tuollainen vuorokausaikaa suurin piirtein otteluun ja nähtiin totta kai suomalaisfaneja, jotka täällä virittäytyi ottelutunnelmaan tuttuun tapaan omenamehun parissa. Niin vieressä on Tommi Nätkinniemi, joka kuuluu Suomen maajoukkuekannattajien hallitukseen. Kerropa vähän ylipäätään, kuinka paljon tulee reissattua näillä maajoukkueen matkoilla? No itse asiassa tästä harrastuksesta on tullut semmoinen pääharrastus elämästä muita joukkoja, että minä käyn oikeastaan kaikki. Kotipelit kaikki, vieraspelit kaikki. Että... Mikä on jäänyt mieleen erityisesti? Ja mistä syystä se on jäänyt mieleen? No oikeastaan, joo, toi on paha kysymys. Sanotaan, että Serbia, oltiin Serbia vastaan pelaamassa. Se jäi siitä mieleen, että meitä oli vähän suomalaisia. Oliko meitä 200-250, mutta meitä vartioi 700 poliisia. Että joka kannattaja oli 3 poliisia. Että sitä monaan hämmästelyä jälkeenpäin, että turvallisuus oli taattu. Mutta kerropa nyt vähän, jos sä oot jo yli 10 vuotta reissannut, että millainen rahallinen satsaus se on oikeasti, että ymmärtääkö ihmiset, miten paljon se vaatii loppujen lopuksi? Ei edes kotiväki. Ei edes kotiväki. Kyllä se riippuu vuodesta ja se riippuu kahdesta lohkosta, onko tänä vuonna 2 vai 4 vieraspeliä, mutta onhan se hirveä, että ei tässä ei paljon muuta rahallista harrastusta ei voi olla. Mutta kyllä se raha taas antaa sitten, se antaa uusia hyviä ystäviä ja se antaa semmoisia elämyksiä, mitä ei voi sanoa kertoa ainakaan näin lyhyesti. Eli rakkaudesta lajia ja rakkaudesta joukkueeseen. Ja nämä juuri ja rakkaudesta näihin hyviin kavereihin, mitä on tullut. Tunnelmaa Gihonissa riitti siis jo eilen ja tänään siellä paikalla on siis satoja suomalaiskannattajia, mutta myös sosiaalisessa mediassa voitte osallistua keskusteluun tämän ottelun tapahtumiin liittyen. Ja nyt onkin aika ottaa yhteys Aulaan, jossa siellä ilmeisesti Twitter käy jo kuumana ja ainakin varmasti viestiä satelee. Joo, jo ottelun alla sosiaalisessa mediassa on keskusteltu vilkkaasti, eli tämä lempitermi Twitter on käynyt kuumana. Täällä toivotaan vähän apuja jo muualtakin. Antti Järvinen on twiitannut, että nyt toivotaan, että Gihonin paikallinen kentänhoitaja on kipeänä eikä pysty leikkaamaan kentän nurmea tarpeeksi lyhyeksi. Jaha, Ville Loppinen puolestaan toivoo hyvää matsia ja hän toivoo päälle pukkishowta. Sosiaalisessa mediassa voi tosiaan osallistua Yle Urheilun nettisivujen kautta, sitten Facebookissa ja Twitterissä hashtagillä huuhkajat. Pistetään illan aikana jakoon myös pelipaita, joka on täynnä nimmareita Suomen maajoukkuepelaajilta. Mitäs Niki ja pojat sanoo tähän pukkishowhun? No, tämä oli ilmiselvästi osoitettu Erkalle tämä kysymys. Mitä mieltä olisit pukkishowsta tänään? Mä tykkään joulusta, nyt pitää uskoa pukkiin. Jos ei tänään usko pukkiin, niin